kuitenkin mulle tärkeää on se, että mä saan isompaa roolia ja paljon peliä. Karalahti maalin takaa ja siinä on 3-0. Jarkko Ruutu tarjoaa ja Markus Hännikäinen on tämän kolmannen maalin tekijä ja toisen erän alkajaisiksi. Jokerit on lähtemässä nyt nopeasti omille teilleen. Ottelun toista erää pelattu 3-11, kun uuden pelinumeron saanut Markus Hännikäinen naulaa tämän kauden toisen liigaosumansa ja Suikkasella on asiaa omille. Keskialueen puolelle Lahti kuitenkin runnoo uudelleen EPS-alueelle Hännikäinen ja siinä kiekko pomppii tai kyllä pomppii lopulta maaliin asti. Markus Hännikäinen tuulettaa. HPK saa tällä kaudella välillä lainalla ollut hyökkääjä. On rakentamassa jo toista maalia tähän iltaan. 5-0 Jokereille. Sulla on aika paljon paikkoja ollut jossain muissakin peleissä. Tänään tuntuu, että varsinkin toinen maali, niin siinä oli tähdet kohdalla. No oli jo pikkasen, että oli siinä paikkojakin enempääkin. Että tietysti kovasti sitä yritin saada kolme. Nyt ei mennä, totta kai tosi hyvä. Kerrankin pomppia. Paistaa aurinko tähän. Hyvä, kiitti Maki. Jani Hakanpää 10-25 oli. Tolle. No, ei siinä varmaan mitään yksittäistä tapahtunut, vaan kopissa päätettiin, että nyt mennään ihan uudella asenteella ja uudella ilmeellä tohon ja heti ensimmäisessä kohdassa lähdetään täysin. Rauhtavan Koivisto tulee kulmasta voittajana hakemaan aikaan, siinä on paikka! Jokerit siirtyy ottelussa ensimmäisen kerran johtoon ja maalin tekijänä on nelosketjun Markus Hännikäinen. Hännikäinen iskee kauden avausmaalin. Jokereilta Markus Hännikäinen vasta hyökkäykseen Pylväinen mukana. Mikko menee jälleen kulmaan. Rekonen viivaa Niemelle, Niemi laukoo ja tolppa kilahtaa ja sitten on kiekko maalissa. Toisaalta niin haluan kyllä tulevaisuudessa niin edelleen paljon kehittää tuota kiekollista pelaamista. Kuitenkin se oli niin kuin nuorempina vuosinakin pikkujununa Jokereissa, niin se oli mun ehdoton vahvuus, että kiekollinen peli. Ihan taitavakin joskus oli. Mut se ehkä päällimmäisenä. Chance to watch him several times. I remember him coming in his first year here into camp, and the one thing that he had to work on was the skating, Jeff, and he has spent a lot of time on the skating. He's got great hands. His vision is as good as anybody in the game, and he's not a big player. That's it's something that he has the. Hännikäinen tulee paikkaan ja minkä maalin laukoo Markus Hännikäinen. Tällä kaudella myös HPK:ta edustanut Hännikäinen. Tuo Jokerit tasoihin upealla henkilökohtaisella suorituksellaan. 2 sellaista on nyt tähän otteluun toiseen erään nähty. 1 molemmilta joukkueilta. Ottelun toista erää on pelattu